Ajele sillä. Pian hauskaa. Paarmatkin on lähtenyt tätä vihdoinkin. Nää on legendaarisia koneita. Piuhaa pois ja uutta tilalle. Venttiilikaapelia, bokseja, kahvoja näyttää. Eikö se ole ihan kiva leikkikalu? No. Vähäiseksihän se tämäkin ilta meni. Normaalia vanhojen koneiden kanssa. Terve, terve. Länkkäri henkilö nostin tänään työn alla. Näitä ei olekaan tullut ennen tehtyä. Tämmösiä tapauksia. Mutta eihän sekään ole kuin tekemistä. Vaikka sinänsä vähän tarkkaavainen pitää nyt tässä olla, että kun on kyse henkilönosturista, niin tietenkin turvallisuustekijät on siinä se kaikista tärkein. Ensinnäkin kone ei tietenkään saa itse tehdä mitään. Se pitää olla pysäytettävissä, mutta myöskin sitten pitää olla hätätilanteessa saatavissa ukko alas tuota korista. Niin nämä nyt tietenkin tekee vähän semmosia vähän niin kuin reunaehtoja meille, että mitä me pystytään rakentelemaan, että se pitää aina ajatella sillä tavalla niin kuin turvallisuus ensimmäisenä ja valitettavasti käytettävyys sitten tulee vasta ehkä toisena. Onneksi tässä tapauksessa tässä vanhastaan on ollut parkkerijärjestelmä, joka ilmeisesti on sökö. Nämä Parkeri LM3D kahvat, nämä on väyläkahvat. Sitten tuo käniväylä tulee ulos. Tuossa noin. Näitähän ei enää valmisteta. Varaosien saaminen voi olla vähän haastavaa. Kun ne on väyläkahvat, niin se tarkoittaa, että sieltä käniväylä tulee suoraan tuosta pinnistä, eli se käyttää vain 4 karvaa siirtääkseen tiedon tonne ohjainboksille. Käyttöjännite, maa, sitten käniväylän kuuluu 2 piuhaa, käni-high ja käni-low. Eli täältä ei niinku analogista tietoa tule ollenkaan. Ja sitten nämä ylimääräiset piuhat, mitä tässä varsin paljon on, niin ne on sitten kaikkia nappitietoja, analogituloja, jota voidaan käyttää siihen. Tässäkin on ollut nappi, jouduin katkaisemaan piuhan, että sain sen pois tuosta kiinnikkeestä. Siihen on lisätty tuohon yksi vaihtonappi. Niin tämmöisiä tähän tietenkin kahvaan voidaan liittää kiinni ja sitten kahva lukee nuo napin arvot ja lähettää ne väylässä sen tiedon eteenpäin sitten ohjainboksille. Ei ole tietoa nyt varsinaisesti missä se vika on, että onko se kahvassa vika vai boksissa vika vai vanhassa parkkerin näytössä vika, tai voi olla, että kaikissa on vikaa, mutta joka tapauksessa se on halvaantunut eikä toimi. Se me korvataan. Ja kun sanoin nyt turvallisuusjutuista, niin sinänsä väyläjututhan on lähtökohtaisesti, kun ne hyvin tehdään, niin ne on luotettavia ja turvallisia. Mutta kyllä siellä se vaihtoehtoinen toimintatapa pitää olla, ja ylipäätänsäkin niin kuin kahdennettua kaikki. Että mikä tahansa paikka meni rikki, niin aina löytyy toinen järjestelmä joka paikkaa, jolla saadaan sitten vähintäänkin ukko pois tuolta korista. Tai toiseksikin myös on tärkeää se, että ukko ei saa ajaa koria semmoiseen asentoon, että kone pääsisi kaatumaan. No sitä varten käydään kohta kiertämässä, siellä on antureita ja muuta. Tossa on ollut parkkerin vanha näyttö kiinni ja sitten on ollut pakkokäyttöpaneeli. Nappi pohjaa ja toisella napilla painetaan, niin on pystytty pakkokäyttämään ja nämä on ihan reletekniikkaa. Tuossa näkyy iso paneeli releitä, jolla nämä napit on nyt ohjannut niitä ja itse asiassa nämä pakkonapit toimii. Tuumattiin, että eipä oteta kantaa näihin pakkonappiin varaohjaustapaan millään tavalla tähän releohjaukseen. Annetaan se olla semmoisen mitä se on ja korjataan vain ja ainoastaan tuo parkkerijärjestelmä. Tällä tavalla me päästään heti turvallisuusjutussa paljon helpommalla. Pidetään huoli, että se varakäyttövehje on koneen alkuperäinen ja vain ja ainoastaan tämä niin kuin hieno järjestelmä päivitetään, niin todennäköisesti siinä vaiheessa, kun henkilönosturiakin viedään sit sinne, mitä nyt on, 10-vuotiskatsastukset vai kuinka usein henkilönostureita pitääkään katsastaa, niin todennäköisesti siellä se todetaan, että tämä on ihan ok, että täältä löytyy kaikki semmoiset, mitä turvallisuusmielessä tarviikin. Noihin me ei kosketa. Kahvan jo vaihdoin uuden. Mitään muuta en olekaan vielä ehtinyt tekemään. Se sopii pienellä sovitelevyllä tuohon vanhan parkkerikahvan tilalle varsin nätisti. Ja tuolla on vaihtonappi päässä niin kuin vanhassakin kahvassa ja siihen varmaan saadaan nuo kaikki toiminnot. Ja kauhea määrä kaapelia. On mulle kuuma päivä. Miten me päästään tonne ylös?
No niin, henkilönosturi on siinä. Täällä on vaikka minkälaisia antureita. Tuossa on kulma-anturi, rajakytkinanturi tuolle nostolle. Tossa on fiksu idea, pakkolasku-venttiili, erillinen kuormalasku-venttiilin pakotuskela, jolla saadaan tuo laskemaan tuo aina. Kun sanoin sitä kahdennuksesta, niin tuo on ihan hyvä idea. Sitten tuossa näkyy pari paineanturia. Paineanturit on nostolle, sillä haistellaan tuota kuormaa, kuinka paljon, ettei ylikuormata tuota vekotinta. Ne meidän tietenkin pitää johdottaa sisään. Täältä löytyy, tossa on induktioantureita rajana, puomin käännölle. Tuolla on tommonen pikkutappi, joka pyörähtää aina rajaa vasten, niin ne rajoittaa tämän kääntökulman. Nekin turvallisuusmielessä on tärkeää, että sitä ei saa rullalle vedettyä monta kierrosta tuota vekotinta. Ja tässä on venttiili, 1, 2, 3, 4 lohkoinen venttiili, eli kääntö, nosto, jatke, pylväspihdit on tuo 4. No niin, pihtiventtiili, se ei ole turvallisuuskriittinen toiminto, se on helppo homma. Mutta sitten kääntö, nosto, jatke, ne meidän pitää hanskata. Jatkeessakin on kotianturi jossain tuolla korkealla. Äkkiseltä ei ainakaan tästä asennosta nyt ota silmää, missä se on. Mikä tärkeää, niin tukijaloissa on myös paineanturit tuosta. Tuosta löytyy ja kahdennettu anturi tuolta. Toisella puolella on samanlaiset. Kyllä, niin nuo sitten kytketään nuokin mukaan, eli niillä haistellaan sitä, että kone pysyy aina vaakatasossa, että kuormaaja suostuu toimimaan, jos tukijaloissa on molemmissa riittävän suuri paine. Äkkiseltään sanoisin näin. Jos se vie liikaa sivulle, kone on vaarassa kallistua, niin vastakkaisen puolen tukijalassahan paine tippuu, niin silloin järjestelmän pitää hälyttää ja estää sitä, että ei korja viiä kauemmas. Nimenomaan näin päin se myös pitää huolen siitä, että nostinta ei voi käyttää tukijalat ylhäällä. Tämä voisi olla aika hyvä. Tässä kuulemma on jonkunlaista logiikkaa tuossa siinä, että kun nosti on päällä, niin se lyö koneeseen jarrut päälle. Sehän on hyvä ominaisuus, joo, paitsi että silloin jos nostimen järjestelmässä on virrat päällä ja oot ajamassa koneella, niin jos jatke vähän valuu ulospäin ja se jatkeen kotianturi ilmoittaa, että jatke ei olekaan sisällä, niin se on ilmeisesti lyönyt jarrut päälle vauhista. Niin nyt meillä voisi olla mahdollisuus saada se ominaisuus korjattua tästä pois. Tehdään sitä pikkusen fiksummaksi. Esimerkiksi jos laitetaan vaikka virtakatkaisija tuohon, joka ottaa henkilönosturijärjestelmästä virrat pois siirtoajoa varten, silloinhan sitä ei saada vaaralliseen asentoon nosturiakaan. Kyllähän sen aina, jos korissa on ukkeli ja vaikka pikkupoika hytistä katkaisee virrat pois sieltä korista, niin ukon pitää päästä turvallisesti korista pois, mutta siinähän on tuo varakäyttöjärjestelmä, että sillä se onnistuu. Ja toinen se, että jos tukijalkoihin laitetaan noita paineantureilla se logiikka, että koria ei sallita käyttää, jos ei tukijaloissa ole riittävä paine, niin molemmissa jaloissa, niin sehän tarkoittaa, että jalkojen on oltava maassa, ja konetta ei silloin kyllä siirretä, jos jalat on maassa, ja niissä on riittävän kova paine molemmissa jaloissa. Eiks niin? Näin minä sanoisin. Tuo kori on, ja siellä on nuo pihdit, kori on pois otettava. Meillä on 2 Pekkaan tätä tässä laittamassa, niin aletaanpas tekemään tätä, että on sen verran kuuma päivä, ettei täällä mäkäreistä ja parmojen syötävänä liian kauaa viitti olla. Pieni tilannepäivitys, kone käy jo tuossa taustalla ja suuri osa kytkennistä on jo tehty. Kahvat on tänne vaihettu. Tänne koriin. Näin. Vanhan tämmöisen hyvän suojakummin sisälle saatiin uusi kahva menemään. Niin ei olla vielä saatu toimimaan koko peliä. Meinaan pakkokäyttönappulat just saatiin toimimaan. Siellä meillä oli piuhat väärinpäin. Äänimerkki, sammutus, käynnistys, ne toimii hyvin. Hätäiseskytkintä en ole edes kokeillut. Se nyt pitää vielä. Ja puomin raja-anturit toimii. Paineanturi toimii nostossa, eli se tunnistaa kuinka paljon täällä on kuormaa. Se vaan pitää kalibroida vielä, että se on sopiva. Koneen hydrauliikka on toistaiseksi jäässä. Mutta se nyt johtuu varmasti siitä, että
tuo relay-logiikka pitää huolen siitä, että jos tää henkilönosturin jatke ei ole täysin sisällä, niin kone ei liiku. Se on ihan paikallaan tuo kone tuossa, niin sehän nyt tietenkin on se syy, minkä takia mä en saa edes tukijalkoja laskettua. Semmonen pitää vielä tehdä. Joo. Koko päivä tässä on taas mennyt. Mutta kyllä se vielä tänään varmaan saattaa lähteä toimimaan, jos ei tuossa isompia ongelmia tule vastaan. Jatketaan. Onneksi vähän sen tuli jo varjoa tuohon. No, me ollaan päästy testivaiheeseen tämän kanssa. Lauri nököttää tuolla hytissä, niin mä pystyn täällä säätelemään näitä liikkeitä riippuen siitä, mitä hän tuolta huutelee. Katsotaanpas. No niin, mikä se liike meillä on tehtävänä? Eli jatke toimii väärään suuntaan korista käsin. Me käydään korista säätämässä sitä. Noin. Nyt on hyvä. Onko se liian ärhäkkä? Jatkeeseen. Laitan pehmeinen kiihytysramppi, niin on mun rauhallisempi käyttää. Noin. Joo. Kato, aika näppärästi menee. Pehmeästi. Ja näytöllä on kun ensimmäistä kappaletta tämmösiä henkilönostureita tekee, niin vähän väärä nosturin kuva, mutta nämä on just tämmösiä juttuja, että niitä sitten pikkuhiljaa ohjelmaa kehitetään sitä mukaan, kun koneita tulee vastaan. Nyt en kerinnyt tekemään mitään henkilönosturikuvaketta siihen, mutta ehkä semmonen jatkossa sitten on. Ja tämähän nyt koneen oman järjestelmän puolesta, nyt kun tuo ei oo kotiasennossa. Oho! Mä kokeilen. Ai sä sammutit se? Joo. No niin, no se on hyvä. Sammutuskin toimi. Ja käynnistys toivon mukaan myös. Joo, pakkokäytöllä sen saa vedettyä sisään jatkeen ja laskettua ja käännettyä, mutta esimerkiksi nostettua ei saa. Mitäköhän sä teet? Koitan pakkokäytöllä kääntää. Eikö käännä? Ei lähde kääntymään. No eipä tee. Miksei se sitä ohjaa? Onko... Niin kun me testailtiin sitä tuossa, niin... Tämä. Eikö se ollut tää 101? Mites nyt? Niin se tässä on. Joo. Kurlutus kuuluu. Ei lähde. Sielläkin edet. Joo. Kukakohan se näistä oli? Hyvä, kun tuli nämäkin testattua. Mites nyt? Joo. Nonni. Ja suuntaa oikein. Mä laitan käyntiin. Laita kone käyntiin. Aika moista. Hyvin toimii. Ajele sillä. Pian hauskaa. Paarmatkin on lähtenyt tätä vihdoinkin. Alkaa iltapäivän lähestymään loppuaan, niin ihan mukavaa puuhaa. Komia kone. Joo. Meillä on vielä liikkeitä tuossa säädettävänä ja anturit pitää tarkistaa vielä. Siinä mielessä, siis onhan se turvallisuuskriittinen juttu tuo, että tuolla kone ei saa kaatua. Jatke on täysin pitkänä ulkona, niin eihän tuo jaksa edes nostaa tuota koria. Siinä mielessä hyvin mitoitettu tuo voima, että ei tuota konetta kyllä ihan helpolla kaatumaan saa. Mutta jos jo kallevassa paikassa on alarinteen puolella, niin kyllä se pitää pitää huoli siitä, että kone ei kaadu silloin, kun ukko on tuolla hytissä. Siellä on paineanturi onneksi sitä varten. Säädettiin vähän rajoja tuossa. Joo, tämä oli mullekin nyt uusi kokemus, tämmönen henkilönosturi, mutta uskoisin, että hyvä siitä tuli ja turvallinen ennen kaikkea. Jos tykkäsitte, pistäkää peukkoa kanavaa tilaukseen
Nähdään seuraavalla kerralla. Moro!